kansainvälisyys tekee sitä opetuksesta monialaista ihan niin kuin huomaamattaan, että sitä ei tarvitse erikseen miettiä, että miten se oikein tapahtuu. Eli se vähän syntyy siinä kuin itsestään. Projektissa oli tavoitteena koota eri maiden reseptejä ja tehdä tämmöinen kansainvälinen keittokirja ja sitten tutkia myöskin, mitä kemiallisia reaktioita eri reseptien taustalla on. Tämä oli periaatteessa niin kuin kemian ja köksän yhteisprojekti, mutta me pystyttiin kuitenkin liittämään siihen englannin kieli, eli oppilaat käänsivät reseptejä englannin tunnilla. Ja sitten kun he tekivät niitä videoita silloin, kun me tehtiin niitä ruokia, niin sitten he editoi niitä sitten kuvataiteen tunnilla. Hyvällä virtuaalisella yhteistyöllä pystytään toteuttamaan monenlaisia tavoitteita. Niin niitä laaja-alaisen oppimisen tavoitteita, kuin sitten esimerkiksi tiettyihin oppiaineisiin liittyvien tavoitteita ja sisältöjen käsittelyä. Tieto- ja viestintäteknologian käyttötaudot kasvaa näissä projekteissa. Toisaalta ne mahdollistaa kielitaidon lisäämisen, yhteistyötaitojen lisäämisen. Eli itse asiassa aika laajasti ja monipuolisesti ne tukee oppilaiden ja opiskelijoiden opetussuunnitelman toteuttamista. No meillä itse asiassa nämä ITV-hankkeet on ollut lähinnä kaikkea muuta kuin sitä kielten opiskelua. Eli ne on ollut aika paljon luonnontieteitä ja matematiikkaa, tietotekniikkaa, ohjelmointia ja tällaisia. Eli ne kielet on siinä välineinä. Ja sitten ollaan tehty yhteistyötä kieltenopettajien, oman koulun kieltenopettajien kanssa. Ohjelmoinnissa siitä oli oikein hyvä esimerkki. Oppilaat ohjelmoi pienen semmoisen pelin ja lähetti sen sitten niin kuin seuraavaan kouluun sen pienen ohjelmanpätkäsen. Ja seuraavassa koulussa piti kehittää sitä edelleen. Nämä pelit kiersi niin kuin kuuden koulun, kuusien eri niin kuin oppilasryhmien läpi. Ja lopulta ne on aika mielenkiintoisia. Ohjelmoinnissa ei ole tärkeää vaikka vaan se ohjelmointin ajattelu, mutta aika paljon myös se, että mitä se toinen ihminen on ajatellut siellä, miksi se on tehnyt tuollaisen koodin pätkän. Esimerkiksi nuo TVT-taidot tuli hyvin oppilailla esillä, koska he joutuivat videoimaan ja editoimaan ja laittamaan tekstit sitten niihin jokaiseen videoon. Ja sitten tietysti käyttää tietokoneella, kirjoittaa reseptejä ja kääntää ne. No OPSin perusteissa sekä perusopetukset lukion kohdalla, niin kansainvälisyyshän on hyvin vahvasti siellä olemassa lukiokoulutuksen puolella jopa lainsäädännössä. Suomessa on tosi hyvä opetussuunnitelma, eli siihen se kattaa aika paljon erilaisia asioita. Eli mekin tehtiin itse asiassa kaikki nämä hommat ihan kouluajalla. Käännöstyö englannin tunnilla, kemian tunnilla mietittiin niitä ruoka-aineisiin liittyviä kemiallisia reaktioita. Ja kotitaloustunnilla pystyttiin tekemään sitten nämä perinnereseptit. Joo, sitä oli ihan hauska tehdä kyllä. Ja oppilaat tykkäs myös. Joo, ne oli tosi innostuneita niistä resepteistä ja tekivät sen käännöstyönkin ihan tosi huolella. Että sitten mahdollisesti ne kumppanit siellä ulkomailla voisi tehdä suomalaisia reseptejä sitten siellä päin.